Mikähän se tuo laiva tuolla? Mitä? Mikähän laiva? Se on risteilyalus. Vai että risteilyalus? Kummat, että videot. Huomenta. Ei kun en minä herännytkään vielä. Ei kun otetaanpa uusi, en minä herännytkään vielä. Huomenta. Ei kun. Otetaan vielä kerran. Huomenta. No olin minä jo herännyt. No olin minä oikeasti jo herännyt. Olen juonut jo kupin kahviakin tässä. Minä olen juonut kupin kahviakin tässä. Että vesi vain ropisee taivaalta. Sateinen keskiviikko. Kohta lähtee pyörähtämään tuossa jumpalla ja edellisellä videolla ihmiset uteli, että monenkin kertaa, että kuuluuko täältä vauvan ääniä. No, sanottaa nyt nää, että vaikka minä pottukora on, niin minäkään en ole niin ihme mies, että kaavakas minä emänän kanssa ollut vain jo 10-11 viikkoa, niin ei minä nyt siinä ajassa kuitenkaan niitä vauvoja pyörättele, eikä teillä ole vauvoja ennestäänkään, että se oli kissa, joka tärisi ja maukui siellä. Että se siitä vauvateoriasta. Täältä tähän. No niin vittuja. Nyt lähdetään jumpalta kotiin ja päin. Talsinmaa. Vettähän täällä sattaa vieläkin. Koko päivän sataa. Siinä on palauttavassa niin protein milkshake mint chocolate 5/5. Raikas maku. Raikas ja hyvä maku. Joo, palapahallista. 3 punaista maitoa tarttui mukaan. Ja sittenpä lähdetään helvettiin täältä. Tuoksu on ihana, kesä haisee. Syksy tulee, pillut inisee, pimppireikä kostuu, ho ho hoi, tuulessa soi, pillun tuoksu vaan. Tähän on vieläkin kyselty sitä, että menenkö minä tupaikon, niin en minä mihinkään tupaikon, niin menen, että se tapahtuma ei ole minua varten. Ja muuten niin se on viimeisin niin ihmeellinen, että Markapuolelle jakoivat jotain vanahoja kirjoja palakinnossa ja vittu itse ottivat. Ja sitten kuitenkin ne muut saa hyvin hyviä sitten palakintoja, niin se vittää kaikille sama homma taas sitten ei ollenkaan. Se on puhasta bisnestä se tupaiko, niin ei mitään muuta. Eikä tuohon nyt mikään ensin tarvii olla, että se älyy. Mitäs vittua täällä on taas tapahtunut? Tuossa on ilmeisesti emänältä unohtu työevät. Kumpika on syönyt työevät täällä? Kumpika on syypiä näihin tähän touhuun? Kukas? Kumpi söi? Kumpi söi sämpylät? Täh? Kumpika söi sämpylät? Ennen oli yksi ovella koira, mutta nyt kun näitä on kaksi. Nyt on kaksi näitä tämmöstä niin ovella tai kaveria tiellä, niin No nuapuri Jonne siellä vaan on, mitä sinä sille päriset? Nuapuri Jonne siellä vaan on.